Se on moro. Nyt tuota tehdään ruokaa. Ja tuota. Ensimmäinen kokkivideo tässä tulossa. Ja tuota, puhutetaan ne perunat tuosta noin. Esitulisesti. Siellä ja tuota, kiehuja. Noin. Sillä lailla. Vähän eri kokoista, mutta ehkä tuhat sen nyt. No niin, siellähän nuo minun potut jo mukavasti tuulta veessä pomppii. Sitten mitäs muuta mä laittelin tänään, niin Kivikylän Kassler-pihvi tämmönen osuulosta. Varpasjärven osuulosta löytyy ainakin tämmöstä, varmaan muualtakin. Ajattelin maistaa. 3 kappaletta tuossa on ja webbenkulla. Ja tuota, yksi tänne ja evväksi huomenna ja ruvetaan oikein levy piele sinne ja siitä se lähtö. Käät loppu tos mun kesken tässä, että sinne vähän öljyä. Jee, odotellaanko pannu kuumenne. No niin, siltä pikkuhiljaa alkaa pannukin lämmetä. Ei ole nyt ihan uusin pannu tää meikä, niin kuin vähän näkyy. Mutta onhan tullut vielä teflonin pinnassa, että sillä lailla. Mä teen nyt tämmösen köyhän miehen systeemi, ihan vaan runttoon pannulle. Uidee! Tää on vähän vaikeeta, kun on oikee käti, niin vasemmalla kädellä pitäis. Ottakeepa hetki. No niin, viimein saa tuolta kaslarpihvit tuonne pannulle ja niin kuin vähän huomautta, niin nää pitäisi olla pihviä, niin tämä nyt ei ole niin pihvin näkemys. Tämä on tämmönen lihaklöntti lähinnä, että eikä tämä, ei se on semmonen kokonainen lihaklöntti. Nämä nyt on sentään pihviä ja vähän semmosia jäneerämpiä. Sammo hyveli, onhan se on. Joo, tästä se hiljalleen. No niin, nyt on tuota puhiksella sen verran nälkä, niin piti ottaa vähän etuotto. Eli siinä pienemmät potut jo valmiina, sitten pari punajuurta laitettiin. Teetään nuo vielä nuo isommat tuonne vielä minuutiksi pariksi. Ja sitten nämä jumbopihvit. Kyllä mä en tälle lihaleikkaajalle nyt kyllä hirveästi pointsia anna. Jos tuo, tämäkin olisi pihvi. Tämähän on tämmönen lihamöykky. Että eikö tänä päivänä ruokatuotteet pystyy jäljittämään suurin piirtein tietää elukan nimi. Ja tuota, eikö se pysty tuossa lihaleikkaajakin samalla lailla selvittää. Tuo on kyllä semmonen klöntti, mutta toi nyt on sen verran valmis, että tuo otetaan jo tänne lautaselle. Noin, sinappia, ketsuppia ja perunat syyvän voisiliman kanssa. Ja tuota, rasvatonta piimeen litraja, eikö uutisia kahtomaan syömään. Nam nam. Se on siinä. Hey, no, no, no.